Mä oon tuntenut Jufon, tehnyt hänen kanssaan töitä 15 vuotta. Ja mun mielestä Jufo on aikaansaava ja ennakkoluuloton ja Jufolla on todella kovat työmoraali. Ja tämän takia mä halusin nähdä Jufon Arkadianmäellä. Jufon hienoin piirre on sitä, että hän ei tiedä tai sitten välitä siitä, että mitkä kaikki asiat on mahdottomia. Hän yrittää silti ja tosi usein saa aikaan jotain hämmästyttävän hienoa. Ja sitä mun mielestä tarvitaan eduskunnassa. Arkadianmäki ei vielä tiedä, että mikä siihen tulee osumaan. Mä en ole niin hirveän huolissani siitä, että ajaako hän yritysten vai startuppien vai minkä tahansa asiaa, mutta mä oon aivan varma siitä, että hän saa siellä aikaan jotakin arvokasta ja jotakin, josta seuraa, että Suomesta tulee hienompi paikka. Vaikka mä asun Espoossa, niin mä silti varmaan äänestän Jufoa.